kohti kiittelään ensimmäistä 100 metriä tuolla kolmassa erässä. Ja tällä hetkellä kärkeä tuo 44.04. Sitten tavoitteena tämän erän tytöt onko muuten tasainen erä sieltä tuolla aurora korvoissa pääsuoralle. Ja ratata 4. Marisa Pärpinen tällä hetkellä kiuluna, mutta hyvin tulee myöskin lukkorata. Ja lisää, Värtinen lisää vielä Pötkölän Pesan lopussa ja estää maaliin asti 46-21.